Kuinka oluet valitaan Alkon hyllylle? No, meillä oluet tulee pääsääntöisesti kahta reittiä, eli hakujen kautta, mitä me tuotepäälliköt yhdessä kollegoiden kanssa väsäillään ja asiakaskysyntää peilaten etsitään jotain tietyn tyyppisiä tuotteita. Nämä valitaan sitten maisteluraadin kesken sen hakuun peilaten, että minkälaista tyyppiä, oluttyyppiä haetaan. Ja tälleen niin kuin hakuspeksien kautta. Ja sitten tilausvalikoima on toinen, joka on tarjoajalle ja valmistajalle vapaa kanava tarjota tuotteitaan. Siinä ei ole tällaista hakumenettelyä, vaan se on tarjousperusteinen ja sinne hyllyyn sitten vaan. Eli te maistelette yhdessä näitä oluita? Joo. Okei. Okay. Minkälainen tämä hakuprosessi on, jos ajatellaan, että mulla on siis panimo tossa? Miten mun täytyy tehdä? No, hakuprosessi menee siis niin, että me suunnitellaan se haku, katsotaan aukkoja valikoimasta, jotain mitkä trendaa, täytetään tiettyjä käppejä, julkaistaan haku niillä spekseillä, mihin me haetaan, ja sen perusteella valmistajat tarjoaa sit niitä tuotteita, jotka sopii niihin spekseihin, mitkä me ollaan julkaistu. Oletko huomannut, minkälaisia eroja eri paikkakuntien kohdalla, minkälaisia oluita missäkin päin menee? No, toki pääkaupunkiseudulla se on hieman erilaista se kysyntä, niin kuin mikä näkyy esimerkiksi vaikka ravintoloissakin, näkyy Alkon hyllyilläkin, mutta kyllä niin kuin koko maana, kun puhutaan, niin eilit ipat on ihan suosittuja Hangossa ja Utsjoella. Et siinä mielessä niin kuin ei ole mitään sillain tiettyä alueellista muuta kuin, että pääkaupunkiseudulle kohdistuu ehkä se suurin kiinnostus ja kysyntä. Mutta eri oluttyyppien välillä ei näy isommin eroja. Alkoholittomat ovat nousseet nyt sangen pinnalle. Kyllä. Mikäs on Alkon politiikka alkoholittomien suhteen? Niitä pyritään tuomaan mahdollisimman laajasti eri oluttyyppejä ja eri oluita alkoholittomien sisällä. Kategorian sisällä oluet on tosi suosittuja viinien ja muiden lisäksi. Mutta oluet on se alkoholittomien, mikä asiakkaita kiinnostaa. Sinne laajuutta, eri oluttyyppejä ja hyviä makuja. Mistä muuten luulet, että tätä alkoholittomat kiinnostaa näkyjään näin paljon? No, paljon puhutaan tästä terveyden megatrendistä ja siihen se käsittääkseni kyllä ja varmastikin perustuu, eli tämmöinen parempi minä ajatteluun, että ei ole aina se, olutta voidaan käyttää monella tapaa ja alkoholiton on tullut yhtenä vaan lisää siihen ja kun laatu on parantunut huomattavasti, tarjonta on leventynyt muutenkin, niin sille löytyy helpommin sellaisia luontaisia kulutushetkiä kuin ehkä aikaisemmin. Paljon puhutaan ruoan ja oluen yhdistämistä. Onko se mukana Alkon, ei nyt strategioissa, mutta mukana keskusteluissa? Kyllä, ilman muuta, ja sinne strategiaan asti, että erityisesti juuri oluiden, ja meillä tällä hetkellä kulmassa on noin kausioluet, jolloin me noissa meidän omissa julkaisuissa etiketissä julkaistaan aina kausikokonaisuuksiin kausioluiden liitteeksi ruokasuositukset. Kootaan niitä vähän erityyppisiin ruokapöytiin. Että tässä on vaikka alkuruokapöytään jouluna alkuruokapöytään tai juhannuksena grillin kanssa ja tälleen, että ehdottomasti sellainen, mihin keskitytään ja mikä tulee varmasti kasvattaa lähiaikoina suosiota vielä entisestään. Henkilökohtainen kysymys. Mutta kuinka sä olet päätynyt tähän Alkon tuotepäälliköksi ja mitä tähän vaaditaan? No, mä oon päätynyt mutkien kautta tuolta restonomi-opinnoista ajauduin ravintola-alalle. Siellä kymmenkunta vuotta erinäisiä lähinnä olutravintoloita ja tuolla yksi itä-helsinkiläinen olutravintola, siellä tein reilu 6 vuoden uran ja sitten siirryin siisteihin sisätöihin eli Alkon myymälään ja sieltä sitten sijaisuuden kautta vakinaistuin nyt sitten tähän nykyiseen tehtävään. Kiitos. Kiitoksia.